tässä ollaan vähän uusis maisemissa. Mä tulin tos pari päivää sitten Apostolin kyydillä Sochiin. Tässä on ihan hyvät tunnelmat. Tuossa oli äsken kokkauksen slopestyle-finaali. Siinä oli aika kovaa porukkaa mua vastas. Toki Suomesta Hans Välimäki, sitten on Jamie Oliveri, Gordon Ramsay, Jaakko Kolmost, Saku Kuosmaast. Siinä oli vikas vaiheessa, oltiin niinku Jamien kanssa vähän niinku neck to neck. Oltiin tehty kaikki ruokalajit, oltiin molemmat tosi väsyneet, kaikki oli annettu. Mut sit meikä vetäs suklaamuussa kehiin. Tuomari katto hiljaisuudessa. 10. Jamie Oliverille 7-8. Voitto oli selvä. Mä voitin. Nyt tässä on tarkoitus etsiä vähän noita jääkiekkojoukkueita. Hakea sieltä Ossi Väänänen, Carl Turris, Wayne Gretzky, vittu, Raimo Suomosta vähän ryyppää. Ei siinä mitään. Sitten käydään ehkä laskee vähän kelkkaa. Vittu. Käydään vähän tsiikaa mikä meininki on tuossa Sotsi-kylällä. Tästä kisakylää näkyykin. Hienoa maisemia. Meitsi dikkaa. Mut katsotaan myöhemmin mikä meininki.